Hän sanoo moi. David. Ai, moi. Happy puppy. En tiedä tosta jännissä. Mahtaako se olla sieltä koppio paikoillaan? Se riippuu päivästä. Siellä on Hapsu. Happy. Aika. Häh? Voimme sanoa. No selitsi. No hei! Vepsä tässä! Me olemme menossa kilpailuihin, en muista minne. Kalliorinteelle. Kalliorinteelle johonkin. Keravalle. No hyvä kun sä tiedät nää. Minä olen pitkästä aikaa mukana, eli kaikki on tänään todella hyvin. Ja en ole turhamainen. Mutta siellä joku hevonen voi katsoa miltä minä näytän. Siinä on itse kisaaja. Ja luokkina tänään on se 57. No sekin on se oleellinen vielä. Hurjat korkeudet, mutta niillä mennään. Katsotaan monta virhepistettä käydään Abi hakemaan. voittaa. Ihan ehdottomasti. Siellä meillä on, jos näkyy traileria yhtään taustalla, no. Siellä on meidän hieno soitin. Just muistellaan Vinhan voittoja tämän biisin tahdissa. Kohta se tulee voittamaan taas. Pitäis nyt siihen ruveta muistelemaan. Häh? Mä luulen, että siihen muistelemaan. Hieno poika. On niin paljon parempi kuin siellä viime. Älä puhu. Hieno poika. Toivottavasti sun tyttö. Ei. Älä. Pysyttää hyvin. Olis nähnyt ne viime kesänä? No niin, nyt tulee tää. Ei viataadu. Jos se nyt oli oleellinen asia. Tosissaan kisat meni aika odotettavan paremmin. 50 tuli yksi alas, oma moka otti vähän liikaa kiinni ja tippui se ja ehkä vähän harmittamaan, koska rata meni muuten hyvin. Ja Hapsu oli hieno. Oli tosi hieno, laukastultiin kaikki ja ei tullut äkkistoppeja. Niin kuin, kuten viime kisoissa. Ja Verkassa oli molemmissa tosi kiva ja 70 tuli, siihen saatiin niin kuin tosi hyvä laukka kun lähdettiin radalle ja vähän mentiin ehkä kovaa ja Vähän. Ja meni tosi hyvin, että siinäkin vaan tippui sit se sama tyhmä puomi.
huono tie ja lähestyminen. Mutta täytyy olla kokonaisuudessa tosi tyytyväinen, että mukava kisareissu, kiva paikkajärjestäjät, Ja hieno hevonen. hieno hevonen ja hyvät suoritukset. Kyllä. Siellä on Vepsä. Älkää kattoko sitä. Itteni en näytä. Noniin, moi moi! Niin toi katto ja sillä tuli oikein semmonen noro ja mä olisin, että ei. Sä oot 4,5 kuukautta, et sä voi vielä kuolata noin.